Ostettiin mun isoäidin mökki viime vuonna ja meidän huussi on näyttänyt samalta niin kauan kuin mä muistan, joten sen päivitys oli meille aivan ykkösjuttu tänä kesänä. Onneksi saatiin apua kotimaiselta pikkuvihreältä, jonka kautta hankittiin kerralla kaikki tarvittaja vähän enemmänkin. Tää meidän huussikin voisi olla nimeltään pikkuvihreä. Sitten alettiin hommiin, Väinö tietysti työnjohtajana tarkistamassa laatua, vähän maatöitä ja reikää seinään meidän uudelle huussille. Ja kun säiliöön saatiin kuivikkeet vielä pohjalle, oli aika asetella meidän mökkiarjen uusin sankari, eli Geotrap-huussisuodatin paikalleen. Tän ansiosta ainoa aine, mikä tästä huussista tulee käytön aikana ulos, on puhdistettu suotoneste, jonka voi ohjata suoraan maastoon. Sitten onkin asennus valmis. Ja miten helposti? Jäljellä enää pari loppusilausta ja sit ollaan kokonaisuuden kanssa valmiita. Noin vain saatiin tällä Green Toiletilla meidän vanhalle huussille ihan uusi elämä. Ja vaikka ulkokuori ei vielä muuttunut, niin kaikkihan sen tietää, että sisin ratkaisee. Mitä ootte mieltä?